Jukka, mitä mieltä olet suomalaisen maatalouden tilanteesta? No se tilanne on kyllä tosi huolestuttava. En omalta ajalta en ainakaan muista, että koskaan olisi ollut näin huolestuttavat näkymät. Että se on oikeastaan kaikilla tuotantoaloilla, on se sitten viljaa tai lihantuotantoa tai maidon tuotantoa, niin kyllä näkymät on tosi huolestuttavat ja pahat. Ihmisillä on paljon velkaa, ne ei pysty niitä lyhentämään ja toimimaan. Sitten samaan aikaan lisätään byrokratiaa jatkuvasti, jolla uuvutetaan sitten se loppukin tekeminen. Ja kyllä siis ihan oikeasti mulla on pelkona se, että me ei kohta enää pystytä tuottamaan ruokaa tarpeeksi. No, tilanne on siis tuottajahinnat, eli tuottajalle maksettu korvaus työstä, niin se on niin matalalla, että siitä ei saa enää toimeentuloa ihminen. Sitä kautta tulee sitten tosi suuria ongelmia ja ihan siis inhimillisiä tragedioita niitä on paljon ja tulee vielä lisääntymään tulevaisuudessa. Tähän saakka on tietysti löytynyt sitten näitä isompia tiloja, niillä on yleensä sitten sitä muuta yritystoimintaa, millä ne jopa rahoittaa sitten sitä maatalouden puolta, että nehän tietysti paisuu entisestään ja niitä tulee, mutta kyllä sitten nyt on nähty jo viitteet siitä, että monia isoja tiloja, jotka on aikaisemmin ostanut ja vuokrannut paljon peltoa, niin on nyt alkanut pistämään pillejä ja pussiin. Että tilanne kyllä huolestuttaa minua, että mitäs sitten kun ajetaan oma ruoantuotanto tarpeeksi ahtaalle ja tilat heittää hanskat nurkkaan ja ruoantuotantoa ei enää ole tarpeeksi, niin mistä se ruoka sitten tulee, mistä me saadaan sitä hyvää ruokaa?